Tervehdys vaan kaikille siis ja mukava olla täällä uusien lukutaitojen koulutuspäivässä. Mä olen Ella Airola ja tuun tuolta kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista eli KAVista valtion puolelta. Ja siellä toimin projektipäällikkönä semmosessa kuin Fysiik-hanke, jossa edistetään parempaa ja turvallisempaa internetin käyttöä ja sitä kautta myös laajemmin mediakasvatusta niin lasten, nuorten kuin aikuistenkin keskuudessa. Ja meidän hanke muun muassa järjestää tuon mediataitoviikon, mistä Jussikin mainitsi omassa esityksessään, niin ehkä sitä kauttakin tunnette KAVin mediakasvatustoimintaa. Ja myös uudet lukutaidot on tietysti tärkeä osa sitä toimintaa. Ja tänään mä oon luvannut kertoa mediataitokoulusta ja materiaaleista, jotka on erityisesti suunnattu yläkouluun. Mediataitokoulu on siis tärkeä osa KAVin mediakasvatustyötä ja konkreettisesti kyse on siis verkkosivusta mediataitokoulu.fi, mutta me nähdään mediataitokoulu tämmöisenä yhteisöllisenä palveluna, mihin niin KAVi kuin sitten meidän yhteistyökumppanitkin tuottaa uutta materiaalia, jolla sitten tuetaan kasvattajien mediakasvatustyötä. Ja ne materiaalit, mitä tuolla verkossa on, niin on erilaisia oppaita, videokoulutuskokonaisuuksia, laajempia oppimiskokonaisuuksia. Ja niitä voi sieltä hakea ikäryhmittäin. Eli minkä ikäiselle materiaalia etsii tai sitten valita ikäryhmäksi yli 18-vuotiaat, jos haluaa omaa osaamistaan kehittää mediakasvatuksen saralla. Kaikki materiaalit on maksuttomia ja vapaasti koulujen käytettävissä. Ei vaadi rekisteröitymistä noiden materiaalien käyttäminen, mutta jos haluaa rekisteröityä, niin se onnistuu ja silloin pystyy sitten keräämään niitä omia suosikkimateriaalejaan ylös ja myös seurata etenemistään, jos tekee jotain isompaa kokonaisuutta. Ja totta kai meidän sosiaalisen median kanavat eli Twitter, Instagram ja Facebook on tärkeä osa mediataitokoulua ja sinne sitten päivitellään tieto niistä kaikista uusimmista materiaaleista, mitä KAVi julkaisee. Ja tänään kerronkin kahdesta viime vuoden lopulla julkaistusta materiaalista, jotka on suunnattu yläkouluun. Ja niistä ensimmäinen materiaali, jonka esittelen, niin on Mediaseksin lukutaitoa nuorille -opas. KAVi on tosiaan tuottanut tämän materiaalin viime vuoden lopulla, mutta tätä sisältöä on ollut laatimassa seksuaalikasvattaja Petra Kankare. Materiaali on suunnattu ammattikasvattajille, jotka työskentelee 13-18-vuotiaiden nuorten kanssa. Ja tämä materiaali tarjoaa kasvattajille perustietoa erilaisista seksisisällöistä mediassa. Se teksti perustuu hyvin pitkälti tutkimusperustaiseen tietoon. Sitten mukana on myös nuorten näkemyksiä aiheesta ja hyvin käytännönläheisiä sanastoja kasvattajalle itselleen tutustuttavaksi, mutta totta kai myös nuorten kanssa hyödynnettäväksi. Ja sitten on tehtäviä niin kasvattajalle
kuin nuorille laajempiakin tehtäväkokonaisuuksia, mitä voi ottaa sitten osaksi oppituntia. Ja tässä oppaassa on näkökulmana seksipositiivinen mediakasvatus. Ja tällä oppaassa tarkoitetaan sitä, että vaikka aihetta tarkastellaankin kriittisesti, niin muistetaan myös, että seksimediassa on positiivinen ja iloinen asia. Eli ei tuomita, mutta otetaan semmoinen avoimen kriittinen näkökulma. Ja tutkimusten mukaan tämmöinen seksipositiivinen näkökulma mediakasvatukseen tukee nuorten terveen mediasuhteen ja seksuaalisuuden kehittymistä. No minkä takia sitten on tärkeää, että opetetaan seksuaalisiin sisältöihin liittyvää medialukutaitoa? Ja miksi nuoria pitäisi mediakasvattaa tästä aiheesta? Mä kokosin tuosta oppaasta muutamia määritelmiä medialukutaidosta ja mediakasvatuksesta, ja ne jo ehkä itsestään vastaa tähän kysymykseen. Eli merkitykselliset ja hyvää elämää edistävät mediataidot on kansalaistaitoja, ja mediakasvatuksessa harjoitellaan ihmisenä olemisen taitoa. Mediakasvatuksen tehtävänä on tukea nuorten kykyä tulkita ja analysoida mediaa kriittisesti, rohkaista itseilmaisuun ja yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen mediassa ja auttaa nuorta toimimaan itsenäisesti ja omien arvojen mukaisesti mediaympäristöissä. Eli jo näiden kautta selittyy hyvin, että miksi seksuaalisiin sisältöihin liittyvä medialukutaito on tärkeää. Eli yhtä lailla kuin muidenkin mediasisältöjen, että osaa tulkita mitä tahansa mediasisältöjä, niin myös seksuaalisia sisältöjä mediassa. Ja sitten viimeisenä, mihin viittasinkin jo edellisellä dialla, niin kyky tarkastella median seksuaalisia sisältöjä nuorena luo pohjan seksuaalisen toimijuuden ja terveen mediasuhteen kehittymiselle. Eli hyvä tutustua aiheeseen jo nuoresta pitäen. Toi itse opas jakaantuu johdantoluvun lisäksi kolmeen päälukuun. Ja tässä ihan lyhyesti avaan teille, että mitä näissä luvuissa on ja millaisiin aiheisiin oppaan kautta pääsee sitten syventymään. Näistä ensimmäisessä katsotaan aihetta vähän laajemmin, eli laajemmin seksiä mediassa. Siinä pureudutaan nuorten seksuaalikulttuureihin ja identiteetin rakentumiseen mediassa. Tarkastellaan medialukutaitoa kriittisesti, puhutaan stereotypioista, sukupuolittuneesta sisällöstä. Ja mediakasvatuksen kautta nuoren on hyvä oppia tunnistamaan näitä mediassa. Ja sitten tuodaan esiin myös se median käyttäjän vastuu, kun törmää tai käyttää seksisisältöjä. Toisessa varsinaisessa luvussa suunnataan katse kohti sosiaalista mediaa, joka kaikkien tietämyksen mukaan on se media, jossa nuoret paljon liikkuu ja siellä sitten kohtaa moninaista seksuaalista sisältöä. Ja mediakasvatuksen kautta, niin kuin puhuin tuossa aikaisemmin, niin tuodaan semmoinen kriittinen katse tähän aiheeseen, niin kerrotaan nuorille näistä silotelluista kuvista sosiaalisessa mediassa, mutta sitten tuodaan myös esille somen hyvät puolet ja kerrotaan, että some on paikka itseilmaisulle ja oman seksuaalisuuden toteuttamiselle.
Eli hyvin laaja on tämä teema, missä liikutaan tässä oppaassa. Ja viimeisessä luvussa syvennytään pornoon ja katsotaan pornoa hyvin laajana genrenä. Tässäkin ei mitenkään yksipuolisesta näkökulmasta. Otetaan huomioon, että porno herättää monenlaisia tunteita, mutta sitten kuitenkin käsitellään aihetta neutraalisti, ei tuomiten ketään. Ja osana medialukutaitoa tässä oppaassa kerrotaan kasvattajille pornolukutaidosta ja sitten siitä, miten sitä voi opettaa nuorille. Ja tähän mä oon koonnut hiukan erilaisia materiaaleja, mitä tuossa oppaassa tämän itse tietotekstin lisäksi on. Ja niihin jo vähän viittasinkin, eli erilaista sanastoa. Sitten on viittauksia muihin materiaaleihin, niin Kavin kuin meidän kumppaneidenkin materiaaleihin, jotka liittyy tähän aiheeseen. On tehtäviä kasvattajille ja sitten laajempia tehtäväkokonaisuuksia nuorten kanssa tehtäväksi. Tässä esimerkiksi olen ottanut tehtävän 2, joka liittyy tuohon seksiä mediassa lukuun ja liittyy medialukutaidon tulkinnan taidot ja kriittisyys osa-alueeseen. Ja tässä etsitään nuorten kanssa erilaisia tekstejä tähän aiheeseen liittyen ja analysoidaan niitä yhdessä. Tähän mediaseksin lukutaitoa nuorille oppaaseen liittyen on tulossa vielä videoita, jotka johdattelee vähän kevyemmällä tavalla tämän oppaan sisältöihin, jos ei heti vaikka aikaa lukea koko opasta kannesta kanteen. Sitten on tulossa varmasti hyvin mielenkiintoinen podcast-jakso, jonka meidän erityisasiantuntija Julia Alajärvi nauhoittaa Petra Kankareen kanssa, joka siis on laatinut tämän oppaan sisällön. Ja myös kevään aikana tämä opas käännetään ruotsin kielelle ja sekin tulee sitten löytymään tuolta mediataitokoulupalvelusta. Ja kaikista näistä varmasti myös vinkkaillaan sitten tuolla meidän somen puolella. Ja halusin vielä tähän loppuun, ennen kuin siirryn seuraavaan materiaaliin, niin nostaa esille Pelastakaa lapset ry:n vähän vastaavan materiaalin, mitä äsken esittelin, mutta tämä materiaali on suunnattu suoraan nuorille luettavaksi. Ja siitä nuori saa tietoa alastonkuvien jakamisesta ja seksuaalissävytteisestä viestittelystä. Eli tässä meidän niin kutsuttu seksimatsku. Ja siirrytään sitten kohti seuraavaa. Mä vilkasen tuossa kelloa. En ole ihan varma monelta aloitin, mutta varmaan ei tämä vielä ihan hyvin käydä tämäkin materiaali läpi. Vähän erilaista kuvituskuvaa sitten taas tässä. Eli hullu hullumpi yläaste oppimistehtävät. Saatatte olla tuttuja tämän Ylen komediasarjan kanssa. Yle on siis tuottanut tämmöisen animaatiokomedian seitsemäsluokkalaisten elämästä. Se löytyy Areenasta ja on vapaasti käytettävissä opetustarkoituksiin, niin kuin Areenan kotimaiset sarjat yleisesti ottaen on. Ja tämä sarja on sallittu kaiken ikäisille, mutta me toki aina suositellaan, että kasvattaja katsoo esitettävät jaksot itse ennen kuin näyttää niitä opiskelijoille tai oppilaille. Ja varoitan kyllä, että sarja voi olla koukuttava myös itselle, jos sitä ryhtyy katsomaan. Jaksot on tuommoisia noin 10 minuutin mittaisia ja siinä mielessä sopii kyllä hyvin osaksi oppituntia. Ja tähän sarjaan liittyen me ollaan tosiaan tuotettu mediataitokouluun oppimistehtäviä.
tässä sarjassa, kun käsitellään nuorille tärkeitä teemoja hyvin laajasti, niin nämä meidän tehtävät liittyy sitten medialukutaidon teemoihin. Ja sen mukaan niin kun on valittu sitten 4 erilaista jaksoa näiden yli 30 jakson joukosta, jossa tulee hyvin esille näitä medialukutaitoon liittyviä teemoja, johon sitten tehtävät on voitu luontevasti toteuttaa. Ja nämä tehtävät on suunnattu erityisesti 6-luokkalaisille ja yläasteikäisille. Ja tehtävien joukossa on niin ryhmätehtäviä kuin yksilötehtäviä. Ja on ajateltu niin, että jos on 45 minuutin oppitunti, niin siinä hyvin ehtii katsoa yhden jakson ja tehdä sitten siihen liittyvät tehtävät, jotka vie aikaa noin 1,5 tuntia. Oppiaineen näkökulmasta nämä tehtävät soveltuu hyvin laajasti eri oppiaineisiin ja niiden opetussuunnitelmaan, kuten äidinkieleen ja kirjallisuuteen, yhteiskuntaoppiin, uskontoon, elämänkatsomustietoon, terveystietoon. Eli hyvin laajasti ja sitten sitä kautta myös tietysti esimerkiksi ilmiöopetukseen niin kuin monta aihetta läpileikkaavana materiaalina. Ja näiden tehtävien yleisempänä tavoitteena on kannustaa nuoria tulkitsemaan kerronnallisia ja viihteellisiä mediatekstejä, pohtimaan omaa median käyttöään ja sen vaikutusta omaan elämään ja hyvinvointiin, keskustelemaan median merkityksistä nuorten arjessa, pohtimaan omaa rooliaan hyvän viestintäkulttuurin luomisessa ja tuottamaan tavoitteellisia mediasisältöjä yhdessä muiden kanssa. Eli nämä tämmöisinä laajempina oppimistavoitteina näille tehtäville. Mä otin tähän esimerkiksi yhden jakson ja siihen tehdyn tehtävän. Ja tämä jakso on Keijon kanava, jossa Keijo tekee YouTube-kanavan. Ja sattumoisin tässä kuvassa olevassa videossa juurikin pelaa Fortnitea sitten YouTube-videollaan. Äsken kerroin laajemmat oppimistavoitteet näille tehtäville, mutta sen lisäksi jokaisen jakson tehtävät on jaoteltu uusien lukutaitojen hyvän osaamisen kuvauksen mukaisesti. Ja tähän nostin joitakin esimerkkejä niistä tähän dialle. Jos katsotaan ensin, millainen tehtävä näiden taustalla on. Eli tähän jaksoon liittyvä tehtävä on nyt ryhmätehtävä. Ja jakson katsottuaan oppilaiden kanssa voi sitten keskustella, että millaisia ajatuksia Keijon YouTube-kanava herätti, millainen on oppilaiden mielestä hyvä sosiaalisen median kanava, missä eri palveluissa oppilaiden suosimat sisällöntuottajat toimii ja millaiset ominaisuudet tekee suosikkisisällöstä hyvää. Ja näitä voi sitten yhdessä listata ylös. Ja tosiaan tavoiteltu osaaminen liittyy esimerkiksi siihen, että millainen median käyttäjä oppilas tiedostaa olevansa ja miten hän haluaisi käyttää mediaa ja edistää käyttötottumuksiaan. Mutta sitten myös tähän liittyvän toisen tehtävän avulla osaaminen painottuu myös siihen, millainen nuori on median tuottajana. Eli sen tehtävän kautta keskustellaan sitten esimerkiksi millaisissa ympäristöissä ja alustoissa oppilas voi omaa mediasisältöään julkaista ja sitä kautta sitten oppilas oppii kuvaamaan omaa rooliaan median tuottajana ja tunnistaa vahvuuksia ja haluaa kehittyä myös siinä median tuottamisessa. Eli
Tämän Keijon kanavajakson lisäksi on vielä 3 muuta jaksoa, johon tehtäviä sitten mediataitokoulusta löytyy. Mä otin tähän vielä, vaikka kukaan ei pyytänytkään, niin yhden bonusmateriaalin, joka on meidän kaikista tai yksi uunituoreimmista materiaaleista ja vähän erilainen taas tämän kolmikon joukossa. Eli Hyvällä mielellä median kanssa opas, joka sisältää selkokielisiä mediakasvatustehtäviä niin yläasteikäisille kuin vähän vanhemmillekin. Ja on ajateltu, että näistä mediakasvatustehtävistä voi hyötyä oppijat, jotka kaipaa selkeästi eteneviä ja selkokielisiä tehtäviä. Tämä materiaali on tehty yhteistyössä Uudet lukutaidot kehittämisohjelman kanssa ja myös Kehitysvammaliitto on ollut tässä tärkeässä roolissa. Eli tehtävät on tullut meidän mediakasvatustiimiltä, mutta sitten Kehitysvammaliiton opike on kääntänyt ne selkokielelle. Mielenkiintoinen projekti ja tutustumisen arvoinen materiaali kyllä. Siinä toivottavasti teille materiaalia, jota voitte hyödyntää ihan käytännön opetustyössä. Ja ne kaikki tosiaan löytyy tuolta mediataitokoulu.fi:stä. Ja sitten kaikki tuoreimmat uutiset meidän Twitter, Instagram ja Facebook-tileiltä. Ja erittäin mielelläni vastaan kysymyksiin, jos nyt on aikaa, tai sitten voi laittaa mulle vaikka sähköpostia.